Tiedätkö mitä? No? Mä haluaisin tästä ovesta valkoisen. Onnistuuko se? Kyllähän se onnistuu. Tässä pinnassa näyttää olevan tämmönen vanha kuulote. Ja se on ironnut täältä jonkun verran. Niin se täytyy toi vanha ironnut kuulote poistaa. Joo. Eli skrapaamalla tai hiomalla. Sen jälkeen se täytyy homepestä, kun tässäkin on tätä homepilkkuu hiukan. Ja sitten pohjustetaan, pohjamaalataan ja pintamaalataan. Mä oon homepessyt tän ovelle. Milläs mä tän huuhtelen? No ihan pelkään vedellä. Ja tässä ovessa on hyvä käyttää sientä. Sienen kanssa käydään läpi koko ovi. Tää ovi on nyt kuivunut yön yli. Joo. Mitäs me sitten tehdään? No seuraavaksi pohjustetaan se uudeksi akobeissilla. Ja miksi? No se suojaa puupintaa laholta, homelta ja sinistä ja sieneltä. Ja tässä tapauksessa kannattaa se kokonaan pohjustaa, koska tässä on näin paljon puuta näkyvissä. Eli pohjustetaan koko ovi. Mites tää lukko ja ovenkahva? No siinä on kaksi tapaa. Me voidaan jokainen irrottaa ne tai sitten suojata ne teipillä. Mä uskon, että tässä tapauksessa me suojataan ne teipin kanssa. Mitäs me tehdään seuraavaksi? No seuraavaksi pohja maalataan Futura Aqua 3. Kun lähdet maalaamaan, niin sivellinote on tämmöinen kynäote. Tällä pystyy tarkiten rajaamaan tämmöisen otteella. Hei, nyt on yksi kysymys. Tän saranan takaa, miten mä sieltä saan, että se menet tähän seinään? No sä voit käyttää tämmöistä pahvisia suojana. Pistät sinne saranan ja sen seinän väliin se pahvi sinne. Ja nyt sivelet sieltä, niin se suojaa se pahvi sitä. Hyvältä näyttää. Nyt sit vaan odotellaan, että se pohjamaali kuivuu, niin päästään pintamaalaamaan. Tämä pohjamaali on kuiva, joka sovitaan pintamaalaamaan. Ja käytetään siihen Futura Aqua kalustemaali. Kalustemaalilla? Kyllä. Miksi? Koska ovi joutuu kovemmalle kulutukselle kuin julkisivu, niin tarvitaan kalustemaali, millä saadaan kova ja kestävä pinta. Mitäs tää on muuten tää 40 tarkoittaa? No se kertoo maalin kiiltoasteen. Maalit on jaettu kiiltoyksikköihin, jotka ovat 0-100. Ja 40 on puoli kiiltä. No nythän se ovi näyttää hyvältä. Se tuli kertamaalauksella valkoiseksi. Jos se olisi peittänyt tätä tumman puuta kertamaalauksessa, olisi jouduttu maalamaan se toisen kerran. Tuossa saatu siitä näin hyvä. Nyt se meni kertamaalauksessa. No hyvä, että meni. Helpoksi, hienoksi, värikkääksi, kestäväksi Teknos. Me teemme sen.